Hei! Tällä videolla pureudutaan tarkemmin niin sanottuun kannustinpalkkamalliin. Tämä malli on meidän kannalta siinä mielessä hyvin kiinnostava, että sinne sovelletaan tämmöisiä ikään kuin peliteorian asetelmaa, mutta ehkä hieman yksinkertaisemmin tämmöiseen vähän vastaavanlaiseen yrityksen voiton maksimointiongelmaan, jota ollaan myöskin aikaisemmin tarkasteltu. Mutta sen lisäksi tämä malli tavallaan tekee mielenkiintoisia yhteyksiä tänne tämmöistä mikroteorian käsitteiden ja mallista tämmöiseen makrotaloudelliseen ilmiöön, erityisesti työttömyyteen. Joten siinä mielessä tämä hyvin sitoo tämmöisiä mikro- ja makrotason ilmiöitä tämän kurssin kannalta. Lähdetään liikkeelle tämän mallin tarkastelussa tämmöistä perusoletuksista, eli mihin tämä malli oikein perustuu. No, tässä keskeinen käsite, josta puhutaan, on tämä tämmöinen työntekijöiden ahkeruus, tai tämä englanniksi effort. Ja usein niin kuin suomenkielisessäkin tarkastelussa puhutaan yksinkertaisesti vain effortista. Ja tässä keskeinen piirre tässä mallissa on se, että vaikka tämä yrityksen voitto riippuu tästä työntekijöiden effortista, niin sen lisäksi on myöskin muita satunnaistekijöitä, esimerkiksi sitten kilpailutilanne ja näin poispäin. Ja näiden takia tämä työnantaja ei pysty suoraan mittaamaan tai havaitsemaan tuota työntekijän ahkeruutta, jolloin sitten työntekijällä voi olla sitten jonkinlainen kiusaus ikään kuin laiskotella sitten työpaikallaan. Mutta millä sitten työnantaja pystyy vaikuttamaan tähän suorituskykyyn tai efforttiin tai ahkeruuteen, niin on sitten palkkataso. Ja ajatellaan niin, että mitä korkeampaa palkkaa työnantaja maksaa, niin sitä ahkerammin työntekijä myöskin sitoutuu työskentelemään. Mutta sitten toisaalta tämä marginaalivaikutus on laskeva, niin kuin yleensäkin ajatellaan taloustieteessä. Ja me palataan tähän hieman tarkemmin tuossa seuraavalla kalvolla. Eli me voidaan ajatella tätä asetelmaa tämmöisenä interaktiivisena vuorovaikutustilanteita, eli silloin me puhutaan peliteoriasta, ja meillä on tässä tavallaan kaksi pelaajaa, toinen on tämä yritys ja toinen on sitten työntekijä. No, mietitään ensiksi tätä asetelmaa nyt tämän työntekijän näkökulmasta. Eli tässä on otettu tuolta Koreen oppikirjasta kuvio, ja oppikirjassa viitataan työntekijän nimellä Maria. Me voidaan ihan konkreettisuuden vuoksi ajatella esimerkiksi, että Maria voisi olla vaikka pankkitoimihenkilö, joka tekee kohtalaisen itsenäistä toimistotyötä, että häntä ei työnantaja valvo koko ajan, että mitä hän tekee. Voidaan ajatella esimerkiksi, että Maria myy tämmöisiä kuluttajille sijoitustuotteita, neuvottelee asuntolainoista ja tekee tämän tyyppistä toimistotyötä. No, nyt tämä kuvio tässä kuvaa, että miten ahkerasti Maria sitten tekee töitä riippuen tuntipalkasta. Ja tässä pystyakselilla on tuo työpanos tuntia kohti, se on skaalattu 0 ja 1 välille, eli tuo 1 vastaa 100% työpanosta, eli silloin Maria tekee niin kuin täysin parhaansa näiden työsuoritusten eteen. Ja sitten 0 taas kuvaa sitä, että työntekijä ei kiinnosta pätkääkään. Et hän ehkä ilmestyy työpaikalle, mutta ehkä käyttää senkin ajan sitten vaikka sosiaalisessa mediassa tai on niinku ikään kuin tekevinään töitä, mutta ei oikeasti edistänyt sitten näitä yrityksen intressejä millään tavalla. No, sitten vaaka-akselilla on tuntipalkka ja tässä tämä alintaso, jolla sitten työntekijä ylipäätään sit ilmestyy töihin, on tuo tässä esimerkiksi 6 euroa, mihin viitataan termillä reservaatiopalkka. Eli se reservaatiopalkka viittaa siihen, että sen 6 euron alle tässä esimerkissä, niin tämän työntekijän ei kannata ylipäätään ilmestyä työpaikalle. Eli tämä voi olla esimerkiksi tämmöinen työttömyysturvan minimitaso tai sosiaaliturvan taso. Eli tämän työntekijän ei kannata ponnistella ollenkaan, koska sen saman toimeentulon voisi saada tekemättä yhtään mitään.
Ja tietenkin tämä voi olla, että jos on niin kuin hyvin heikko sosiaaliturva, niin tämä reservaatiopalkka voi olla hyvin lähellä nollaakin, mutta tämä riippuu tietenkin siitä, että minkälainen tämä sitten tämä yhteiskunta ympärillä on. No nyt sitten tämä punainen käyrä kuvaa sitä, että miten tämä sitten tämä työpanos, jos me kasvatetaan tuntipalkkaa hieman tuota reservaatiopalkkaa korkeammaksi, niin tämä työpanos, tämä effort lähtee hyvin jyrkästi kasvamaan, kun nostetaan palkkaa. Eli tuolla hyvin alhaisella palkkatasolla toi palkan korotuksen merkitys on hyvin, hyvin suuri, mutta sitten myöskin se jossakin kohtaa lähtee laskemaan sitten, eli tuo maksimityöpanoksen saavuttaminen vaatisi sitten jo hyvinkin korkeata palkkaa. Ja me voidaan ajatella, että tämä työntekijän tämä vastekäyrä, tämä punainen käyrä, niin se perustuu myöskin tämän työntekijän omaan hyödyn maksimointiin. Eli tavallaan siitä, että näkee vaivaa, niin se periaatteessa laskee hyötyä, mutta jos se korvataan sit paremmalla palkalla, niin sitten työntekijän sit kannattaa myöskin nähdä vaivaa. Ja sitten tässä kuviossa sitten on, tämä myöskin jatkuu tätä samaa tarinaa, niin kuvataan sitten myöskin, että miten tämä tämmöinen pienen palkankorotuksen vaikutus, miten tämä tämmöinen sitten tämä tangenttisuoran kulmakerroin kuvaa tämmöistä sitä, että miten sitten tämmöinen pieni palkankorotus sitten vaikuttaa tuohon efforttiin. Eli tämä tämmöinen kulmakerroin, tähän me palataan myöhemmin, tämä on tärkeä. Periaatteessahan niin kuin toi työnantaja vois tavallaan tällä niin kuin lähteä niin kuin asteittain esimerkiksi nostamaan palkkaa ja sitten tutkia, että missä tämä työntekijän vastakäyrä oikein kulkee. Ja sillä tavalla niin kuin sitten työnantaja voisi vähän oppia, että miten tämä työntekijä reagoi ja miten tämä niin kuin sit palkkataso vaikuttaa voittoon. No käytännössä tietenkin tämmöinen niin kuin palkan muutokset on vähän tämmöisiä on erilaisia palkkajäykkyyksiä, on tämmöisiä myöskin työmarkkinoilla erilaisia tämmöisiä etujärjestöjä ja näin poispäin, että tämmöinen palkkojen muutteleminen ja kokeileminen on tietysti käytännössä hyvin vaikeaa, mutta periaatteessa niin kuin voitaisiin tätä niin kuin tutkia, että missä tämä työntekijän vastakäyrä menee, niin sillä tavalla, että lähdettäisiin vähän niin kuin kokeilemaan erilaisia palkkatasoja. Hyvä. Toistaiseksi me ollaan nyt oltu tässä niin kuin tavallaan työntekijän näkökulmasta, että miten tämä palkka vaikuttaa tähän efforttiin. Mietitään sitten täältä yrityksen eli työnantajan kannalta sitten, että mitä sitä palkkataso sitten yrityksen näkökulmasta näyttäytyy. No yritystä ei tietenkään sinänsä se effortti kiinnosta tai että yrityksen tavoitteena ei ole maksimoida sitä työnantajan efforttia, vaan yritys pyrkii tässäkin esimerkissä maksimoimaan voittoa. Joten tavallaan yrityksen näkökulmasta kaikkein keskeisintä on se tavallaan hyötysuhde, että kuinka paljon sillä palkalla saadaan tuotosta aikaan. Joten tämä kuvio kuvaa sitä, että miten yrityksen kannalta, tässä on tämmöisiä samakustannussuoria kolme kappaletta, niin yrityksen kannalta paras on tämmöinen, mitä jyrkempi tämä tämmöinen samakustannussuora on, että kuinka paljon tämmöinen tavallaan se tuotosta saadaan aikaan sillä palkkatasolla. Eli mitä jyrkempi tuo suora, niin sitä suurempi tämä niin kuin, tuntipalkan tai tuo, työpanoksen ja tuntipalkan suhdeluku on. Eli tietenkin tämä työnantaja pyrkisi niin kuin valitsemaan sitten tuolta mahdollisimman korkealta samakustannussuoralta. No seuraavaksi sitten laitetaan nämä molemmat yhteen, eli tämä yrityksen, mitä yritys tavoittelee ja miten sitten työntekijä sitten vastaa. Me päädytään tämän näköiseen kuvioon, joka on myöskin tuolta oppikirjasta. Eli tässä on nämä kolme kappaletta näitä
näitä samakustannussuoria ja sitten on tuo työntekijän parhaan vasteen käyrä punaisella. Eli tässä tapauksessa havaitaan, että päädytään sitten tasapainossa tuohon pisteeseen A, jossa tämän työntekijän parhaan vasteen käyrän tangenttisuoran kulmakerroin on yhtä suuri kuin toi samakustannuskäyrän kulmakerroin. Eli voidaan ajatella, että tässä tämä tavallaan tämä tämmöinen voiton maksimoivin ehto, mitä me on aikaisemmin tarkasteltu, eli tuo MRS on yhtä kuin MRT pätee. Eli tätähän voisi ajatella myöskin ikään kuin tämmöisenä yrityksen voiton maksimointiongelmana, jossa tavallaan tuo työntekijän parhaan vasteen käyrä on ikään kuin semmoinen teknologiasta johtuva rajoite, tai tavallaan tuo voisi olla tämmöinen tuotantofunktio, ja sitten taas toi on sitten tämmöinen tuloja kuvaava toi sama kustannuskäyrä. Joka tapauksessa tässä esimerkissä siis toi ikään kuin NAS-tasapaino on tämä piste A, jossa tosiaan toi MRS on yhtä kuin MRT, nuo kulmakerätoimet on yhtä suuria, ja siinä kohtaa saadaan tuntipalkan tasoksi 12 euroa tunnissa, ja sillä palkkatasolla sitten tuo työntekijä tekee noin puolet siitä parhaasta työsuorituksesta, eli toimii niin kuin ikään kuin 50% teholla. Niin voisi niin kuin esimerkiksi ajatella niin, että puolet työajasta hän niin kuin tekee oikeasti töitä ja puolet sitten ajasta on somessa tai surffailee netissä tai tekee jotain omia asioita. Eli tässä on tämmöinen tavallaan tehokkuuspalkkamallin mukainen tasapaino tässä esimerkissä. No, tässä ikään kuin vähän niin tämmöisissä aikaisempiinkin käydyissä malleissa, niin tässä on nyt sitten myöskin esitetty vaihtoehtoisesti noin B ja C, että miten nämä nyt sitten voitaisiin ymmärtää. No, tuo on aika selkeä tuo piste B, että se, vaikka se tavallaan tuo kulmakerroin on työnantajan kannalta siinä huomattavasti parempi, eli jos me päädyttäisiin tuonne pisteeseen B, jossa pienemmällä palkalla työntekijä tekisi enemmän efforttia, niin se ei kuitenkaan ole mahdollinen tässä tilanteessa, että siihen työntekijä ei suostu niin paljon näkemään vaivaa. Eli vaikka nyt sitten työnantaja asettaisi tuon tuntipalkan 10 euroa tunnissa, niin silloin päädyttäisiin tuolla pisteen B alapuolella olevalle tuolla punaiselle käyrälle. Eli siinä tapauksessa tässä ikään kuin työnantaja olisi nyt sitten saanut vähän virheellistä käsityksen tuosta työntekijän parhaan vasteen käyrästä. Eli tuo piste B ei voi olla tämmöinen tasapainotilanne tässä esimerkissä. No, sitten taas täällä on tämä piste C, joka on täältä loivemmalta käyrältä. No, tämä ei myöskään voi olla tasapainotilanne, vaikka se onkin periaatteessa työn tekijän käyrällä, eli siinä tapauksessa palkka on alhainen ja myöskin tuo työpanos on hyvin alhainen, eli eipä saada paljon tuotosta aikaan. Eli tuossakin tapauksessa sitten päädyttäisiin sitten tuossa ikään kuin toi ole edes myöskään tuossa toi kulmakerroin ei ole sama, mutta tavallaan myöskin liian korkealla palkkatasolla, niin, vaikka saataisiin ehkä enemmän työpanosta työntekijästä irti, mutta se ei ole sitten enää sen, niin kuin sen lisäpalkan korotuksen arvoista. No, nyt me ollaan tämä tehokkuuspalkkamallin peruslogiikka käyty läpi. Tarkastellaan seuraavaksi sitten, että miten sitten tämmöiset ulkoiset tekijät voi vaikuttaa tähän, erityisesti työttömyysturvan muutokset ja toisaalta myöskin työttömyys, joka voisi johtua esimerkiksi suhdanteista. No, mietitään ensinnäkin, että miten työttömyysturva vaikuttaa tämmöisessä tehokkuuspalkkamallissa. Ja se vaikuttaa erityisesti tähän työntekijän tähän parhaan vasteen käyrään. Eli tässä kalvolla alkutilanteena me ajatellaan tuo vasemmanpuoleinen käyrä, joka oli ikään kuin tuo sama kuin mitä edellisessä esimerkissä. Mutta sitten mietitään, että mitäs käy, jos sitten hallitus päättää parantaa työttömyysturvaa. Esimerkiksi nostetaan työttömyyskorvauksen tasoa.
jolloin tämä erityisesti tietenkin tämä työttömyyskorvauksen taso vaikuttaa tuohon reservaatiopalkkaan, eli toi parhaan vasteen käyrä siirtyy sille oikealle päin. Eli jos työttömyysturva ylipäätään paranee, niin se vaikuttaa myöskin työssä olevien tähän efforttiin. Eli silloin tämä tavallaan uhka siitä, että jäisi työttömäksi, on huomattavasti pienempi, koska myöskin sitten työttömänä voi saada aikaisempaa paremman elintason. Eli se ei vaikuta pelkästään niihin työttömiin, vaan myöskin se vaikuttaa näihin työssä olevien kannustimiin. Eli silloin tämä effort-käyrä siirtyykin oikealle. No tässä esimerkissä nähdään ero näiden alkutilanteen ja sitten uuden tilanteen käyrän välillä pienenee, mitä korkeammalle palkkatasolle mennään. Mutta erityisesti tuolla matalapalkkatapauksessa, niin toi työttömyysturvan parannus sitten laskee efforttia. No vastaavasti voidaan tietysti ajatella, että jos työttömyysturvaa heikennettäisiin, niin silloin taas tämä käyrä siirtyisikin vasemmalle päin, eli silloin työssä olevan kannattaa sitten ponnistella enemmän säilyttääkseen sen työpaikan, koska se vaihtoehto jäädä työttömäksi on sitten vähemmän houkutteleva kuin aikaisemmin. No tämähän on hirveän ajankohtainen tapaus, koska näistä tämmöisistä kannustinloukuista on puhuttu hirveän paljon ja erityisesti nyt sitten tämä vasta nimitetty Petteri Orpon hallitushan suunnittelee sitten tekevänsä nimenomaan leikkauksia näihin työttömyysturvaan, jotta kannustimet työssä käyntiin paranisivat. Mistä on vähemmän ollut puhetta, niin on se, että sillä myöskin voi olla vaikutusta jo nyt työssä olevien tähän efforttiin tehokkuuspalkkamallin näkökulmasta. No toinen asia sitten mikä vaikuttaa tähän tehokkuuspalkkamallissa tähän efforttiin on myöskin, että miten sitten työllisyystilanne ja työttömyys taloudessa kehittyy. Ja tämähän voi riippua sitten esimerkiksi suhdannetilanteesta tai miten maailmantaloudessa menee. Esimerkiksi erilaiset kriisit maailmantaloudessa voi myöskin vaikuttaa tähän työllisyystilanteeseen Suomessa. Jos ajatellaan sitten, että työttömyys sitten lisääntyy esimerkiksi nyt sitten heikon suhdanteen takia, niin tässä esimerkissä sitten työttömyyden lisääntyminen siirtää parhaan vasteen käyrää vasemmalle, eli ollaan tuossa vaaleammassa, vasemmanpuoleisemmassa vaaleassa käyrässä. Et vaikka työttömyysturvan taso pidettäisikin samana, niin se, että työttömyys lisääntyy, tarkoittaa sitä, että ehkä sitten jos joutuu työttömäksi, se työttömyyden kesto kasvaa, että sitten työttömyydestä on vaikeampi, aikaisempaa vaikeampi palata takaisin töihin, löytää uusi työpaikka. Ja sitten toisaalta se, että siellä työttöminä on myöskin paljon muita pankkivirkailijoita, jotka olisi halukkaita ottamaan työtä vastaan, joten silloin työnantajan on paljon helpompi sitten myöskin korvata nykyinen työntekijä, joten sitten nämä nykyisin työssä olevat sitten ponnistelevat ahkerammin, jotta he säilyttäisivät sen työpaikkansa, eli silloin työnantaja ei lähtisikään korvaamaan heitä sitten jollakin toisella työntekijällä. Eli tällä tavalla sekä tuo työttömyysturvan taso, mutta myöskin toisaalta työttömien määrä voivat vaikuttaa tähän efforttiin tehokkuuspalkkamallissa. Eli hyvinkin ajankohtaisia tämän niin kuin nykyisen niin kuin talouspolitiikan näkökulmasta. No, tehdään niin kuin yhteenvedonomaisesti ensinnäkin, että mitä tästä nyt sitten voimme oppia. Eli tosiaankin ei menty syvälle peliteoriaan, mutta me voidaan ajatella tätä interaktiota tämän yrityksen ja työntekijän välillä tämmöisenä pelinä. Ja sitten tasapainotilanteessa kummatkin toimivat optimaalisesti. Yritys maksimoi voittoa, työntekijä maksimoi omaa hyötyään, niin päädytään tiettyyn NAS-tasapainoon. Ja
tässä tasapainossa sitten riippuen sitä palkkatasosta, se työntekijä tietenkin panostaa tietyn määrän työntekoon. Ja tässä tietenkin on tavallaan uhkana se, että jos ei tee yhtään mitään, niin se voi johtaa työpaikan menetykseen. Sitä kautta, että tietenkin ehkä kuitenkin osittain myöskin tämä yritys käytännössä pystyy myöskin näkemään, että jos ei se työntekijä saa yhtään mitään aikaa, niin luultavasti joskus tämä velttoilu kostautuu. Toisaalta myöskin se, että tämän velttoilun seurauksena tietenkin yrityksellä menee huonommin, ja mitä huonommin sillä yrityksellä menee, niin se voi joutua myöskin ihan vaikka satunnaisesti vähentämään työvoimaansa. No minkä takia tämä kannustinpalkkamalli on sitten niin kuin myöskin makrotasolla hyvin mielenkiintoinen, on se, että tämä kannustinpalkkamalli kykenee selittämään, että miksi täällä työmarkkinoilla voi olla tämmöistä vastentahtoista työttömyyttä. Vastentahtoisella työttömyydellä tarkoitetaan sitä, että meillä on työttömiä henkilöitä, jotka olisi valmiita ottamaan työtä, olisi halukkaita ottamaan työtä samalla palkalla ja samoilla ehdoilla kuin mitä muut hänen kaltaisensa työntekijät, mutta työpaikkoja ei ole tarjolla. Ja tämä vastentahtoinen työttömyys on tietenkin vastakohta tämmöiselle niin sanotulle vapaaehtoiselle työttömyydelle. Että mitä sitten hyvin tämmöiset ehkä enemmän oikeistolaisittain ajattelevat ja tämmöiset ehkä talouskonservatiivit ajattelevat, että kaikenlainen työttömyys on ikään kuin työntekijän oma valinta. Että jos ei tee työtä, niin sitten ehkä arvostaa enemmän vapaa-aikaa. Tai et periaatteessa, että työtä on aina tarjolla, mutta sitten ehkä se tavallaan on sitten se kuitenkin yksilön oma valinta. Eli tämä sitten pystyy tavallaan uskottavasti perustelemaan tämä tämmöinen kannustinpalkkamalli, että kuinka sitten työmarkkinoilla voi olla myös esiintyä tämmöistä vastentahtoista työttömyyttä. No tietenkin tämä vastentahtoinenkin työttömyys osittain myöskin niin kuin tavallaan riippuu siitä, että meillä on siellä myöskin jonkinlainen työttömyysturva ja sosiaaliturva olemassa. Että jos ei ole minkäänlaista työttömyysturvaa ja sosiaaliturvaa olemassa, niin se reservaatiopalkka silloin tietenkin menee kohti nollaa. Ja silloin täytyy periaatteessa elääkseen ottaa työtä vastaan niin kuin hyvinkin alhaisella palkalla. Eli periaatteessa sitten tämä tämmöinen työttömyys tavallaan poistuu sillä kokonaan, että meillä ei ole minkäänlaista työttömyysturvaa olemassa tai sosiaaliturvaa. No näistä päästään sitten hyvin tämmöisen juohevasti tämmöisiin enemmän makrotaloudellisiin ilmiöihin, kun puhutaan työttömyydestä ja talouspolitiikasta. Jatketaan niistä sitten jollakin toisella videolla. Kiitoksia ja moi moi.